vuotta myöhemmin rekisteröityjä äänestäjiä oli 730. Ja sitten nämä äänestysoikeudet tuli seuraavan kerran vasta sitten kansalaisoikeustaistelun jälkeen, eli 1965. Ja nyt me muuten hetken päästä ylitetään taas Mississippi-jokea, että jos haluatte ottaa kameran valmiiksi, niin tässä voi olla taas hyvä tämmöinen kuvauspaikka. Tässä nyt sitten on näitä sokeriruokoviljelmiä. Eli nämä on hyvin samannäköisiä, mitä nämä on ollut silloin 800 vuotta nämä